Leikumiota kaveria harvemmin näkee. Ihan liian harvoin. Me punasotkat ei enää oikein löydetä sijaa Suomestakaan. Täytyy tässä pää punaisena huudella, että jos jonnekin saataisiin järvi kuntoon meillekin. Monet arvokkaat lintujärvet ovat kasvamassa umpeen, eikä pesimäpaikkoja enää löydy. Matalammassa vedessä minkit ja supikoirat pääsevät rosvoamaan pesiämme. Särkikalat kyllä viihtyvät, mutta ruokaa ei riitä sekä niille että kaikille muille. Umpeen kasvavan järven voi onneksi kunnostaa. Rantapensaita voi vähentää kahlaajalintujen avuksi. Veden pintaa voi nostaa ja linnuille tehdä turvallisia pesimäsaarekkeita, minne pedot eivät pääse. Kun vesi on syvempää ja kirkkaampaa, vesikasvitkin viihtyvät. Kasveista on taas ruuaksi monelle muulle. Särkikaloja kyllä usein on liikaakin, joten niitä kannattaa kalastaa pois. Paikallista yhteistyötä tarvitaan, että ympäristö pysyy hyvänä. Rantaniityille voi tuoda vaikka karjaa laiduntamaan. Hyväkuntoisesta järvestä on iloa kaikille. Kuinka lähijärviäsi voi kunnostaa? Lue lisää linkistä. Aineiston tuottamisen on saatu Euroopan unionin LIFE-rahoitusta. Aineiston sisältö heijastelee sen tekijöiden näkemyksiä, eikä Euroopan komissio ole vastuussa aineiston sisältämien tietojen käytöstä.